Oli se hyvä, että suostuit. Hienolta näyttää. Tämä on maailman idioottimaisin idea. Voi saakeli! Voi Jeesus. Miten ne elokuvissa saa miehet näyttää niin naisilta? No ehkä niillä on vähän ammattitaitoisemmat maskeräät kehissä kuin Monsieur Seppa. Koske, kun semmonen vaiva nähty. No kyllä sä nyt meet yhdestä talonmiehen muijasta tollakin naamalla. Nyt testataan. Ulla, hei, meillä on täällä yksi vieras. Mehumaija. Miksi Karilla on mun vaatteet päällä? Sano karittavaa. Ja nyt kuulkaa. Ei. Anna nyt jo olla. Noin. Mitä helkkaria? Noin. Jos kaadutaan, niin kaadutaan ainakin ykköset päällä. No ei sillä sitten muuta mahdollisuutta. Pääasia, että mennään rohkeasti ja pystyssä päin suoraan eturintamaan. No, menoks. Sanotaan vaan. No niin. Hei sitten ja onnea vaan kovasti. Nyt sitten. Voi saakeli tätä elämää! Miten sä arvat? Oli miten oli. Pääasia, että yrititte. Juu, ei me tavattu koko Markusta. Ettekö te mennytkään? Ei. Jaaha, että kaljalla on istuttu koko ajan. Ei, yhdet vaan otettiin. Siis niin kuin mä olin teistä ylpeä ja ihan turhaa. Tommoset vellihousut. Ei siinä käynyt ihan niin kuin kuviteltiin. Juu, ei sinne päinkään. On siinä mulla miehet. Tuletko sinä minulle vaimoksi? Pullo. No, pääasia, että kumminkin yrititte. Vaikka en nyt kyllä tiedä, miten meidän käy. Vaikka kylläkin se on. Sadaa! Haluatko huika? Mitä muuta kuin, että meidän tarjous meni läpi. Mutta meillä oli ihan pakko vähän aikaa narrata meidän mammaa. Senkin ruokottomat. Ei Markus ollut siellä haastattelussa meitä ollenkaan. Ei, kun se oli käskenyt isännöitsijä tehdä sen huoltosopimuksen. Joka tietenkin oli Fajan vanha tuttu. Joo, kato se muisti Karinkin ihan pikkupojasta asti. Joo. Kyllä mahtaa muuten Markus kohta harmittaa. Kun se tajuaa, että se oli itse suosittelemassa talotaikureita Veikolle. Joka tietenkin sattuu olemaan Fajan vanha tuttu. Rahantuloa ei voi estää! Vähennetään, kato, tämän asunnon vuokra siitä huoltolaskusta. Tulee katsoa taloyhtiön halvemmaksi ja saadaan pitää tää kämppä. Niin, ja sitten me vaan, kato, allekirjoitettiin paperit. Nyt meillä on mustaa valkoisella siitä, että meidän firma sai tämän talon huoltosopimuksen. Mutta tää oli kuule, tää oli koko juttu ihan tän sun viisaan poikas ansiota. Karvanen. Kari. Ja hyvää tulloa. Ja hyvää tulloa. Taska. Ja hyvää tulloa. Mehumaija. Taska.